Tervehdys arvoisat katsojat, ollaan Ylivieskassa ja tehdäänpä tästä Ylivieskan läpiajelu. Mähän on aikaisemmin tehnyt jo tästä Ylivieskasta, mutta eräs katsoja sanoi, että se oli vähän semmonen pintapuolinen niin kuin se olikin kieltämättä, niin tehdään nyt tämmönen syvää luotaava kiertoajelu tästä Ylivieskasta. Eli käymme tästä keskustan kautta ja sitten tonne Kärkkäisen suuntaan. Niin tulee tämäkin käytyä. Nyt kun tästä ohi ajoin. Ja mennäpäs tolle kaistalle. Tässä oli edullinen muuten lounaspaikka jossain. Missähän se nyt sit mahtoi olla? Vai oliko se? Ei, oli se tuolla toi Pikkuveli-ravintola. Tai en tiedä, edullinen. Siinä on paljon työntekijät käy syömässä. Vasemmalla on Jokeri ravintola. Ja tuossa on tuo grilli, mikä ei taida kyllä ikinä olla auki. En mä oon kyllä huomannut siinä mitään tapahtumia. Mutta en mä nyt kovin usein tässä ajele, niin siltä pohjalta. Eli tuossa oikealla on tuo Pikkuveli ravintola. Sitten mennään jälleen. Tuossa on vasemmalla joku hampurilaispaikka myöskin sekä Kingmeal-niminen paikka ja pyöräkorjaamo. Kingmeal. Kuningasateria, onko se mielateria? Sale vasemmalla. Ja tästä sitten menemme keskustan suuntaan. Tässä on tämä grilli, mikä sentään on auki. Torikatuhan tää on nimeltään. Siinä on Minicol. Moikka. Liikennepuisto oikealla. Saavumme Ylivieskan aseman suuntaan, tai kohdalla. Tässä on kyllä hyvin parkkipaikkoja, olen kiinnittänyt siihen erityisesti ilolla huomiota. Nämä katujärjestelyt ja laatotukset on tässä hieman mun silmän omituiset, mutta eipä siitä sen enempää. Tuolla oikealla on siis rautatieasema, Ylivieskan asema ja vasemmalla halpa halli. 10 kerho, yökerho on siinä oikealla. Se on aika lähellä kyllä rautatieasemaa. Terveystalo näkyisi tuolla olevan. Sitten me menemme Kiinteistö Keidas, LVI Kotimatti. Tässä on kiinalainen ravintola. Nyt me ollaan tässä samassa suunnassa, mutta mennään sitten tuosta kohta oikealle. K-Market on siinä. Tästä mä Koskipuhtoa kohti. Eli mä ajan tästä nyt tuonne Kärkkäisen kohdille johonkin. Tuostahan pääsee kävellen tuolta rautatien alitsekin suorempaa, jos kävelle on liikenteellä. Ja tuolta toista kautta pääsee myöskin ja tästä pääsee sitten. Eli kaikki tiet vievät Kärkkäiselle. Tässä on taas risteys, missä on
oikealta tulevia varoittava. Osuuspankki. Ja Fysiomotion, se on ilmeisesti kuntosali. Tässä on Neste Express. Ja taas väistämme oikealta tulevia. Eläinlääkäri. Radio Hiekka yli Vieskassa. Näin radanalitus täältä kautta. Ja tästä käännymme kohta Savaria. Varmaan tuot suoraakin pääsee, mutta tästä on hyvä mennä. Tulemme tähän Ylivieskan teollisuusalueen vieritse. Ja tuossa tosiaan asemalta tulee se alikulku, niin tässä kohti se tulee tähän. Eli sieltä pääsee, jos on kävellen, niin tänne Kärkkäiselle. Autionaute, varaosat tarvikkeet. Ja tässä menee tää Iisalmeen menevä junarata. Se menee tässä kohta. Vai onko se? En ole kyllä ihan varma. Voisi olettaa, että se olisi tämä kohta. Ei taida kyllä olla. Se on tuolla myöhemmin. Pörhön autoliike on siinä pörhöttää ja Nissani, konekeskus. Ja tuosta kun menee oikealle, niin se on se kirpputori. Se on kyllä aika hyvä. Ehkä parhaita kirpputoria ainakin tällä otannalla, mitä on siellä käynyt, niin se on erittäin hyvä. Mikä sen nimi oli? Mä tosta näe sitä. Mutta netistähän löytyy sitten. Ja täällä on sitten Ylivieskalla Lidl. Ja tuosta jos menis vasemmalla, niin pääsis ton Sittarin kautta tonne, mutta mennäänkö me täältä vai mennäänkö me tuonne? Mennään me nyt täältä vaan. Kävellenhän tää hieman kiertää, että toi päätien meneminen tuossa on kävellen tietysti paljon sutjakappaa, mutta autolla tää on mun mielestä niinku silleen hyvä reitti, ei tarvi valoissa pahemmin kökötellä. Me tullaan tähän Prisman kulmille. Voidaan me ajaa siihen Kärkkäiselle ja siitä tulla Prismalle. Tuollahan se Kärkkäinen on kyllä. Mennään tuolta seuraavasta vielä. Niin. Tästä tulemme tähän K-raudan kupeeseen. Joo. Eli tuo edessä on tuo päätie, mikä on se nopeampi tänne, mutta mä menin nyt tätä kautta. Ja vasemmalla on Prisma, mutta kierretään tuo Kärkkäinen tossa nyt. Katsotaan samalla bensan hinnat. Eli K-rauta on siinä oikealla. Olemme Kärkkäisen takapihalla.
Tässä on Kärkkäisen puutarha myymälä täällä kohdassa. Tässä käy kyllä merkitty, miten nämä tiet menee ja missä tie erottuu parkkipaikasta. Niin mennään tuosta seuraavaksi. Eli siinä on Kärkkäinen vasemmalla. Bensa tänään Kärkkäisellä 95 2027. Ja kohta näemme, onko Prisma lähtenyt hintakilpailuun tässä. Kärkkäisen autopesu on siinä. 9,90 on tommonen pikapesu. 9,90 €. 205, 30 senttiä enemmän on tuossa Prismalla bensa. Onhan siinä jo aikamoinen ero, kun nämä on näin vierekkäin. Tästä